kuten muistatte. Mä tein sekoiluvideon. Ja se ei saanut kauheasti näyttökertoja, että muistatte siinä se Sas. Niin mä en oikeasti tiedä, miten sillä on mennyt lähiaikoina. Niin se, kuulemma se asuu vieläkin täällä huhun mukaan. Niin mä en kyllä tiedä, että missä se on. Vähän vaikea aina löytää, tota noin, niin se on se Sas. Odotas hetki. Sekoiluvideo kakkonen. Joo. Yes, go! Siitä on pari vuotta jo. Siitä on kyllä, siitä on pitkä aika. Niin, hei, haluatteko nähdä mun yksi? Haluatteko? Sulla tuli noin limat sille. Mitenköhän tuolla tapahtui? En muista. Hei. Muistatteko mun vanha hiuskuni sekoiluvideo yksi? Joo, se oli ihan... Ja, mä olin joku eilen, mut nykyään mä oon tällainen... Mut siis tää on kirjaimellisesti sekoiluvideo, että älkää odottako mitään hyvää videoa, mitään kunnon editointia. No saattaa olla ehkä silleen hyvä video. Saattaa alkaa olla vähän parempaa editointia kuin normivideossa, koska tää on legendaarinen video. Ajattelin, että mä voisin recreatea näitä vanhoja videoita, kun ei oo muitakaan videoideoita. Tää sekoiluvideo, niinku remake. Niin tää on sekoiluvideo remake. Ja se ei kun mitkä tehdä yhtäkään sama asia, mitä tehtiin yksi. Hyvä idea. Niin. Hei. Muista tätä. Hei, käydä. Hei, mä näytän yhden urheilumiskeen, mikä mä opin. Sitten mistä mä opit? Mä asun siitä täällä. Ei kun niin joo. Sähän just mä näin. Hei, kattokaa, tässä on joku koira tai kissa mennyt. Vaikka sä tiskoin. Voi nyt vittu. Osta. Mä vedin kun lipat tohon ihan puolella. Okay. Juu, sitä on vähän. Minä poistan. Älä poista sitä. Ei kun sit lopetan. Nyt kun mä teen sen liikkeen, niin nytkä tuli se räjähdys. Joo, joo, sä nyt tiedoksi mä kuvasin te koko ajan. Mutta niin, näytätkö se liike? Tää on meidän ainoa kuvaus. Sitä on Marko pois lippu. Kuvaa mua. Okay. Älä kysykö, jos tulee yksi kirjoittamaan. No niin. Ei mitään, Hele! Mitä tapahtuu? Minä saat... Mitä? Minä saat Magrosa. No niin, jätkännyt se sun spiikki. Tervetuloa minun uuteen videoon. Sä pelkäät videoita. Tämä video oli tässä, no ei ollut. Te luulitte. Ei ollut. Te luulit. Päivä. Hetkonen. Tää kuvaa! Mitä?